Morjesta morjesta. Elikkä tällä videolla aiheena katsoa muutama tämmönen yleinen aasointu. Ei tietenkään kaikkea, koska niitä on ihan liikaa. Ensimmäisenä ihan perus A-duuri, eli siinä lähdetään D, G ja B, B-kielen, eli D, G, B kielet tuosta kakkosvälistä ja sitten soitetaan kaikki paitsi toi ala E, kuten kaikissa näissä. Eli missään näistä ei siis soiteta tota ala E, vaikka se ei haittaa, jos se tulee sinne. Mutta se kuulostaa paremmalta ilman. Seuraavaksi otetaan A7 ja se on periaatteessa sama, mutta sitten toi keskisormi otetaan tosta keskeltä pois. Ja soitetaan vaan ainoastaan D ja B kielet. On siis niinku painettuna, että melkein sama kuin toi äsken. Joo. Sitten mennään A-7, en ole ihan varma miten sanotaan, mutta se lähtee tälleen, eli tuolta mennään G-kielen ykkösväli, D-kielen kakkosväli ja B-kielen kakkosväli. Ja siinä sitten A-molli, varmaan yleisin näistä kaikista, eli B-kielen eka ja sitten D ja G-kielen kakkosväli. Aika monessa biisissä. Sitten AM7, A-molli 7, en tiedä onko oikein A-molli 7 vai AM7. Nostetaan nimetön pois, ei tarvii muuta tehdä. Eli muuten sama kuin toi A-molli. Vähän vielä paremmin. Sen jälkeen tulee A-4 ja tää on vähän niinku toi A-molli väärinpäin, eli nämä kaksi sormea tulee tähän kakkosväliin D ja G kielelle ja sitten nimetön tulee tänne kolmanteen väliin B kielelle. Vähän niinku A-molli väärinpäin toisen suuntaan. Sitten tulee A-2 ja tässä nostetaan ainoastaan nimetön pois. Eli pidetään vaan tommonen. Pidetään noi etusormi ja keskisormi paikallaan, niin ei tarvi muuta tehdä. Ja sit vaan sitten vielä AD9, AD9 ja siinä niin nyt siirretään keskisormea tästä äskeisestä asennosta B-kielen kakkosväliin ja sitten laitetaan nimetön tuohon G-kielen kolmosväliin. Tää on vähän niinku se A-7, mutta toisinpäin.